Ei yo, what the deal, son? Se on se jumalavis, uskomaton maailmanmatkaaja, maailman kansalainen number one. Tai no ei ehkä, mut kuitenkin. Ja just pari viikkoa sit mä olin Galapagos saarilla. Kullikellot! Kullikellot! Saarilla! Kullikellot soi! Kullikellot! Kullikellot! Galapagos saarilla! Kullikellot soi! Kullikellot! Kullikellot! Galapagos saarilla! What the? Ei oo todellista! Kullikellot soi! Kullikellot! Mä Galapagos saarilla hengasin ja tän musan tahtiin siellä svengasin. Laatusta ja siitä laulu teille mä nyt raapustan. Kun mä Galapagos saarilla hengasin ja tän musan tahtiin siellä svengasin. Oli Jumalelle mä ainutlaatusta ja siitä laulu teille mä nyt raapustan. Kun mä lentokentällä stondasin, pari muijaa siitä heti bongasin. 2 sekkaa mietin, pitäiskö ne poka. 2 läppää heitin ja me lähettiin dokaa. Toinen niistä oli ammatiltaan strippari ja kauniimpi niistä vittu maan mittari. Ne alkuun vetäs pari koksulaini, kysy mun nimeä, sanoi vielä Chamberlain. Ja ne otti vaatteet pois mielellään ja alkoi mittaa mun. Vittu kiva läväri ja kun se koski telskaa mä champagnea ja pikkolo lähti niitä päästä aukes se novellukko. Ja siellä oli pikkolo se pikkukukko. Mut muijien suhteen veteli jo viimeisiä, joten kutsuin se messiin bileisiin. Ja meni niitä saunaa heittää vettä kiukaalle. Se kämänen kääpiö sai jälkiliukkaat. Galapagos saarella kullikellot soi. Kullikellot! Kullikellot! Galapagos saarella kullikellot soi. Kullikellot! Kullikellot! Galapagos saarella kullikellot soi. Kullikellot! Kullikellot! Galapagos saarella kullikellot soi. Kullikellot! Mulla oli vittu kova keikka siellä, jonka jälkeen jengi huusi, et kerran vielä mä sanon ei. Pitää säästää havaa, huomisen kääpiön heittoskavaa. Ja kun saavun areenalle pääl jumalolo, se heitettävä kääpiö. Hyi olkoon, kyllä. Ei tää nyt ihan hirveän hyvin, mutta toki tiedetään, että kun räpsähtää näistä, niin sitten räpsähtää. Että kyllähän se niinku, otetaan suoraan 800. Dasputti voidaan ottaa ehdottomasti, jos te haluatte. En tiedä miksei se saanut, miksei me onnistuttu tossa nyt. Tää vois kyllä räväyttää. En oo pitkään aikaa voittanut mentalista maksipaskoja. Kyllähän se vois taas joskus antaa. Edes jotain kivaa. Jotain kivaa kerrantaa. Siinä on vähän silmää. Apolypsy 324. Oliko paha kun se antoi sen nyt jo tommosen. Nyt se toi vähän myrkyllinen. Vittu 200 X pantahemulia. Mitä vittua? Yes! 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 Vittu come on! Vittu yes! I think I'm cute. Yes! I know I'm sexy. I've got the looks that drives a girl wild. I've got the moves. Yes! Move. I said chill up and down their spine. I'm just a sexy boy. I'm not your boy toy. I'm just a sexy boy. I'm not your boy toy. I make him hot. I make him shiver. Their knees get weak whenever I'm around. They see me Yes! they tough. Come on! I make them feel like they're on cloud 9. I'm just a sexy boy. I'm not your boy toy. I'm just a sexy boy. I'm not your boy toy. It's your heart out, girls. Yes! Hands off the merchandise. I think I'm cute. I know I'm sexy. I've got the looks that drives a girl wild. I've got the moves that really move 'em. I
said chill. Up and down their spine. I'm just a sexy boy. I'm not your boy toy. I'm just a sexy boy. I'm not your boy toy. I make them hot. I make them shiver. Their knees get weak whenever I'm around. They see me walk. They hear me talk. I make them feel like they're on cloud nine. I'm just a sexy boy. I'm not your boy toy. I'm just a sexy boy. Yes! Come on! I'm not your boy toy. Ja sä